Ollu muu. Ei siellä näky. Mitä minä sanoin? Ne on kohta kaikki Moskun merkissä. Se on 26. Moskulle. Niin olis. Kadastahan me sovimaan. Örkele! Meidän poroja sekaava. Anna tuohonkin tuo mettä. Mistä kai? Hei, tiedä lähet minun mukaan. Mulla on tuossa hyvää kotaa. Merkkaa Jenni pottomulle siitä. Sais sitä kyllä muutakin. No katsotaan pullon jälkeen. Näinhän me sovi. Siellä se heilutti setelitukkoa. No niin, tietenkin, perkele. Jos ei tässä jotakin tehdä, niin sehän vie meiltä kaikki. Sitä mahtuu monenlaista merkkiä näihinkin korveihin. Ja kun tarpeeksi leikkaa, niin toisten merkistä tulee Moskun merkki. Näytäpä niille, kuinka se käypi. Älä saatana tule tänne isottelemaan. Vaikka voititkin ne kärät, niin kyllä sinun tempus tietää. Et kuulemma ruvennut veljeellä yhä jaurun Mitrin kanssa. Vaikka se on ollut Mitrillä opissa. Ei Mosku Mitri oppia tarvii. Pahempi rosvo se on kuin Mitri. Yhdessäkö meinaatte meidän porot rosvota? Ei minun tarvii rosvota. Ostanut olen Mitriltä poroja. Enämpi se ymmärtää porojen päälle, kun te pöljät. Saatana! Piru viekköön. Se laukesi vahingossa. Ja saattaa se lauata uudestaankin, jos kimppuun meinaatta. Paskapuhetta, millä pojat perkeleen enää kuuntele.